Voitto maali, se tulee jatkoajalla. Se tulee äskelle ja maalisen miehän on numero 14. Jussi! Otetaanpa hänen kunniakseen vielä kerran, eli Jussi! Hienoa maalisyöttä ja hän on numero 3. Saamus Merkola. Hakkainen 60 ja 40. Alumni tähän sitten on tänään valinnut entinen SSR-joa Jökkiä. Ja hän on sitä mieltä, että kolmen tähden pelaaja tässä ottelussa on äsken 58 Jyri Markkinen. Kaksi tähteä tänään, valko 50 Juuso Riikola. Ja ykkös tähti tänään tässä numero 16, Jere Seppälä. Ja Latsulan pelaaja on hieman voittomaan. Kiitoksia Anton tuomaristo. Kiitoksia Valka. Kaikki kuopiolaiset. Turvallista kotimatkaa teille kaikille. Kiitoksia Pata sydämme. Hieno matsi ja voittaja ei toteen. Kaiken mukavaa ilo jatkuvat teille kaikille. Sama kannani huomenna. Thank you.